Halleluja. Salo on pikkusen myöhässä, kun tekevät näitä muutoksia näihin, näihin tietoteknisiin näihin systeemeihin, niin, niin tota, en päästä tähän omalle sivulle tekemään tätä live, live, lähetystä mutta tässä nyt ollaan jälleen Herra Jeesuksen nimessä. Halleluja, tervetuloa mukaan. Ja tänä maanantaina mä ajattelin puhua sellaista, kun mä sain viestin eräältä joka seuraa näitä, myöskin näitä lähetyksiä. Ja hän toivoi, että mä puhuisin tästä Matteuksen 25, Matteuksen evankeliumin luvusta 25, jakeesta 31-46. Ja yleensähän mä aina olen, tietysti nytkin rukoilin, ja Herra aina mulle ihan selkeästi antaa jonkun sanan, Sanan, mutta mä sitten kun katsoin tämän ja se asia, mistä hän halusi, että tässä puhutaan, on, on niin meidän uskovien hyvistä teoista. Ja tota, herra vaikutti musta, että joo, tämä on todellakin sellainen asia, joka, joka on ihan hyvä ottaa meidän yhdessä esille, että, että vaikka me ei pelastutakaan meidän tekojemme kautta, niin niillä kumminkin on merkitystä ja, ja meidän pitäisi pyrkiä niihin hyviin tekoihin. Ja, ja tota, niissä, niissä merkeissä nyt tässä ollaan koolla ole siunattu tässä mukana ja, ja kiitos Herra Jeesus, että sun nimessä saadaan jälleen olla ja kiitos, että sä Pyhä Henki avaat meille tätä, tätä aika mielenkiintoistakin paikkaa tästä tästä Matteuksen evankeliumin loppujakeista Jeesuksen nimessä, aamen. Tosiaankin, vaikka me ei niin kuin hyvillä teoilla pelastutaan, niin niillä on merkitystä, ja ehkä me tässä Armoliitossa ollaan sitten vähän niin kuin antauduttu siihen, että halleluja, Jeesus on täyttänyt kaiken, ja me tässä vaan mennään porskutetaan hänen nimessään ja, ja, ja armossa, ja niinhän se tietysti onkin, mutta, mutta kyllä meillä on niin kuin täällä tietenkin vastuu omasta elämästämme ja vaelluksestamme siinä mielessä, että me voitaisiin myöskin kirkastaa Herran Jeesusta elämässämme ja olla todistuksena hänestä tässä pimeenevässä maailmassa, ja, ja luetaan nämä, nämä jakeet tästä nyt. Tämä on tosiaankin, Matteus 24, herra kertoo näistä lopun ajan tapahtumien aikatauluista ja sitten Matteus 25 ymmärtäväisistä, ymmärtäväisistä, ja tyhmistä neitsyöistä ja palvelijoille uskotuista leivisköistä ja sitten, sitten näissä loppujakeissa tässä otsikkona on viimeinen tuomio. Mutta tämä, tämä kertoo todellakin niin kuin näistä, mitä me ollaan tehty, miten Herra Jeesus sitä tulee myöskin, myöskin arvioimaan. Ja, ja kestä 31. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat ja hän erottaa toiset toisista, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Ja hän asettaa lampaat oikealle puolelle, mutta vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, eli Herra Jeesus on tässä kuninkaana. Kuninkaana jo silloin. Tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä ja te annoitte minulle syödä. Minun oli jano ja te annoitte minulle juoda. Minä olin outo ja te otitte minut huoneeseenne. Minä olin alaston ja te vaatetitte minut. Minä sairastin ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa ja te tulitte minun tyköni. Silloin vanuskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua tai janoisena ja annoimme sinulle juoda? Ja milloin me näimme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme tai alastomana ja vaatetimme sinut? Ja milloin me näimme sinun sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykösi? Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille, kaikki mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, niin sen te olette tehneet minulle. Sitten hän myös sanoo vasemmalla puolellaan oleville, menkää pois minun tyköäni niin te kirotut siihen iankaikkiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleille ja hänen enkeleillensä. Sillä minun oli nälkä ja te ette antaneet minulle syödä, minun oli jano ja te ette antaneet minulle juoda. Minä olin outo ja te ette ottaneet minua huoneeseenne, minä olin alaston ja te ette minua sairaan ja vankeudessa ja te ette käyneet minua katsomassa. Silloin hekin vastaavat sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä tai janoisena tai outona tai alastonna tai sairaana tai vankeudessa emmekä sinua palvelleet. Silloin hän vastaa heille ja sanoo, totisesti minä sanon teille kaiken, minkä olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja nämä menevät, menevät pois iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhuskaat iankaikkiseen elämään. Aamen Jeesuksen nimessä. Vakavaa sanaa, niin kuin, niin kuin, muuten on kaikki, mitä Jeesus puhuu. Ja, ja, jollakin tavalla itselle on tullut sellainen ajatus, että mä ihan kokoaisin nämä kaikki, kaikki niin kuin mitä Jeesus on sanonut, koska hän on Jumalan sana. Ja, ja, vaikka pyhähenki on vaikuttanut kaikki kirjoitukset, kirjoitukset raamatussa ja tietenkin varsinkin tuo äh, ilmestyskirja, josta, jo, jota, josta erikseen mainitaan, että siitä ei saa mitään ottaa pois eikä siihen lisätä, mutta, mutta Jeesuksen sanat, ne on aina niin jotenkin pelkistetyn tosia ja, ja vakavia. Ja, ja nyt kun tätä katsotaan, tätä, mitä, mitä luettiin tässä, niin tässähän on kysymys kansojen tuomiosta. Tässä tuomitaan kansat, kaikki kansat kootaan hänen eteensä. Ja, ja puhutaan lampaista ja vuohista, lammaskansoista ja vuohikansoista. Ja myös täällä kun Jeesus toteaa näille vanhuskaille, että kuinka he palvelivat häntä ja auttoivat, ja silloin kun hän oli sen tarpeessa, niin kun he kysyvät, että, että milloin he näin tekivät, ja milloin he näkivät Jeesuksen sairaana ja niin edelleen, niin Jeesus sanoi, että totisesti minä sanon teille kaikki, mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, niin sen te olette tehneet minulle. Tässä, tässä selkeästi, tai mielestäni aika selvästi puhutaan Israelista ja niin kuin Jeesuksen veljistä, Siinä mielessä ja, ja kun tässä puhutaan kansoista. Tässä arvioidaan, miten muut kansat ovat kohdelleet Israelia ja juutalaisia. Ja, ja meillä on Suomessa niin kuin, syytä kiittää Jumalaa siitä, että hän on antanut meille sen armon olla, niin kuin, olla Israel ystäviä. Ja, ja mä muistan, kun meillä oli täällä Savolinnassa aikoinaan ru suomi rukouskokouksia. Me kokoonnuttiin. Kokonutti rukoilemaan viikoittain ja kerran kun tultiin sinne koolle, niin, niin, herra sanoi, että kantakaa myös sisartanne Israelia helmassanne. Ja mä muistan, kun mä liikutti, kun, se herra, se, kun herra sanoi näet että sisartanne Israelia, kun me rukoiltiin Suomen puolesta. Ja, ja, siinä mielessä uskon, että tämä, tämä tarkoittaa niin kuin kansoja ja meidän tulee rukoilla, että Suomen, Suomen kanssa edelleenkin niin kuin on valmiina, valmiina aina auttamaan Israelia ja juutalaisia ja, ja varsinkin jos, jos tulee vielä se, että saadaan olla tässä niin majoittamassa ja pukemassa ja auttamassa, jos he tämän kautta, Suomen kautta, meidän maan kautta vielä, vielä tulevat menemään, kun herra heitä kokoaa tuonne Israeliin enemmänkin. Tota, Mm, mutta kyllä, tämä myöskin pitää myöskin tämä soveltaa, niin kuin, tai tätä voi soveltaa myös, ja pitääkin varmasti niin kuin meihin yksilö uskoviin, miten me niin kuin ylipäänsä kohdellaan ihmisiä. Ja, ja vaikka tässä nyt puhutaan tässä nimenomaisessa kohdassa kansoista, niin kyllähän on paljon raamatunkohtia, joissa puhutaan myös uskoville siitä, että meidän tulee. Niin kuin hyvillä teoillamme todistaa Jeesuksesta, Kristuksesta ja siellä myös sanotaan, että minkä te toivotte itsellenne tehtävä, niin tehkää te myöskin me, eh, muille. Ja, ja, ja niin kuin ylipäänsä rakkaus on se suurin käsky rakastaa ensin ensin yli kaiken, kaikesta voimastamme, mielestämme, hengestämme, sydämestämme Jumalaa ja sitten lähimmäistä niin kuin itseämme, niin tämä rakkauden kaksoiskäsky, joka täyttää kaikki ne kymmenen lainkohtaa vanhassa liitossa, niin kyllähän se on ihan selvää, että, että se edellyttää meiltä sitä, että me myös toimitaan rakkaudessa, eli että meillä myös on niitä rakkauden tekoja. Ja siinä mielessä tämä raamatun paikka ihan hyvin käy meille. Siellä tässä puhutaan, puhutaan, kuitenkin tästä kovasta tuomiosta, että menkää pois minun tykyään niin te siihen ihan kaikki sen tulen, joka on valmistettu perkele ja hänen enkeleillensä. Mutta, mutta, kun me puhutaan yksilöuskovista ja jätän nuo sanat pyhän hengen avattavaksi itse kullekin, niin, kuin, niin, kuin, niin kuin me voidaan kuulla, Miten kukin voidaan kuulla. Mä en ihan tuota, tuota kaikkea silleen ymmärrä vielä, mutta ymmärrän sen kuitenkin, että, että meitä uskovia, me, me, meillä on pelastus Jeesuksen Kristuksen täytetyn työn kautta, eli meidän omista teoistamme meitä ei, ei tuomita kadotukseen. Tuossa puhutaan kansoista ja, ja niihin liittyvistä asioista, jota ei paljonkaan ole vielä avattu oikein, että mitä se tarkoittaa kansoille, noin, noin, tuo kova sana. Mutta kiitos Herralle, että me ollaan sovitetut Herran Jeesuksen Kristuksen täytetyn työn kautta ja hänen verensä, vuodatetun verensä, verensä kautta. Mutta kuitenkin nyt tähän asiaan, että me voitaisiin tehdä niitä, myöskin niitä hyviä tekoja ja valtaa rakkaudessa. Ja meillä on ollut tässä kun alkoi tämä vuosi, niin Herra antoi vähän semmoisen teeman meille, että, että sanoista tekoihin ja niin kuin toimintaan, ja meillä on tässä ollut jo erilaisia haasteita, niin jos nyt otettaisiin tälle viikolle yhdessä semmoinen haaste, että pyrittäisiin tekemään edes joku yksi semmoinen hyvä teko, että me kerta kaikkiaan vähän astutaan niin kuin ulos siitä mukavuusalueelta ja niistä totutuista kuvioista, ja oikein kiinnittäisimme huomiota siihen, että että mitä hyvää mä voin tehdä ja kuka tällä viikolla semmoista, mikä, mikä miellyttää Herraa ja, ja mikä tulee siitä hänen rakkaudestaan ja, ja kuka olisi semmoisen niin kuin, hyvän työn tarpeessa myöskin. Mulla itse asiassa sattui tässä eilen semmoinen, joka tuli heti mieleen tästä, kun tämmöistä toivetta tuli puhua näistä hyvistä teoista, niin mulla sattui eilen semmoinen, että mä asun tässä kerrostalossa keskustassa ja, ja mulla on... Tässä ei ole autopaikkoja tarpeeksi. Ja mulla on tuossa kadun varressa, pidän autoa. Ja mä oon rukoillut silloin, kun mä tulin tähän, että siinä aina olisi mulle niin kuin vapaa paikka. Ja se on kyllä ihmeellisesti toteutunut, että mä oon aivan hyvin pärjännyt siinä. Siinä ei ole nimittäin mitään aikarajoitusta, niin siitä ei voi saada sakkoja. Mutta nyt sitten, kun on ollut tämmöistä sateista ja liukasta, niin mä yritin eilen lähteä liikkeelle, niin auto sutitti vaan ihan täysin. Se oli aivan semmoisessa niin jääkuopassa jää tai semmoisessa semmoisessa, että siinä ei ollut mitään pitoa ja ja mä ajattelin, ei ole mitään hiekkalaatikkoa tuossa talon seinustalla, mistä olisi voinut hiekkaa heittää. Ja, ja tota, mä ajattelin, että mitä, mitä, mä voin tehdä. Mä soitin huoltofirmalle sitten, että, että, voiko, onko mitään tehtävässä, että saako mistään hiekkaa tähän, että mä pääsen liikkeelle. Ja, ja sieltä tämä huoltofirman omistaja itse oli, oli kaupungilla töissä liikkeellä ja, ja tota, hän sitten sanoi, että hän voi tuoda sulle tällä kauhakuor kauhakuormaajalla kauhassa hiekkaa sinne jostain ja, ja, laittaa siihen, että sä pääset liikkeelle ja se kyllä tuntui tosi kivalta, se oli sunnuntaita 11 aikaa ja hän ei pahakseen pannu ollenkaan sitä ja tuli sitten hiekan kanssa ja Lapiolla levitti kaikki ne siihen ja mä pääsin liikkeelle ja, ja, ja kiitän häntä siinä sitten kovasti ja jotenkin tuli muutenkin mieleen semmoista, mitä, mitä mulle on tehty tuommoista, että on autettu, niin kyllähän silloin tulee automaattisesti niin kuin jo rukous sen ihmisen puolesta ja se ihmistä siunaa ja, ja, ja se on niin kuin tosi voimakas todistus siitä ihmisestä, että se halusi auttaa ja se näki vaivaa auttaakseen ja, ja samalla tavalla, jos me autetaan muita, niin, niin myös me ollaan todistuksena ja me voidaan todella sillä tavalla koskettaa heidän, heidän sydäntään ja ja Herra voi koskettaa heidän sydäntään sen kautta, niin tämmöisellä sanalla nyt tähän viikkoon lähdettäisiin liikkeelle, että, että rukoillaan, että millä, millä tavalla me voidaan niin kuin kirkastaa Kristusta elämässämme niin kuin rakkauden kautta ja hyvin te, hyvien tekojen kautta. Ja se voi olla monenlaista. Voi olla joku yksinäinen, joka, josta pyhähenki muistuttaa, että että ihminen on yksin siellä ja kaipaisi vaikka edes puhelinsoittoa tai jotain, jotain huomioimista, niin tähän voi olla lukemattomia lukumattomia tavo, tapoja, miten, millä tavalla me voidaan, voidaan lähestyä toisia ihmisiä ja auttaa heitä, heitä. ja pyhä henki, joka tietää jokaisen tilanteen, niin voi meille ihan suoranaisesti tuoda mieleen jonkun ihmisen, jota me voitaisiin auttaa. Aamen tämmöisellä, tämmöisellä asialla tänään liikkeellä rukoillaan yhdessä, että Herra, Herra, tosiaan vaikuttaisi meissä sitä halua ja, ja, näyttäisi, että miten me voitaisiin se toteuttaa. Aamen. Kiitos Herra Jeesus, että me saadaan kirkastaa sua, sua teoillamme. Ja me rukoillaan tässä, että näytä pyhä henki, kuka ihminen on semmoinen meidän, meidän, elinpiirissä, joka, joka tarttisi apua nyt ja, ja, millä tavalla me voidaan auttaa ja Herra, johdata näitä tilanteita ja me rukoillaan muutenkin, ei pelkästään tämä viikko, vaan, vaan meidän elämässä, että meille tulisi niin kuin elämän tavaksi aivan, että me, me huomioitaisiin muita ja voitaisiin niitä hyviä tekoja myöskin kerätä sillä tavalla, että sinua, sinusta todistuksena ja että ihmiset voisivat löytää, että me tavallaan tieviittoina silloin ihmisille sinun tykösi, että sä voisit vaikuttaa meitä, meissä niitä rakkauden sanoja ja lohdutusta ja, ja rohkaisua ihmisille, jotka sitä tarvitsee sellaista nostamista ja ja myös ihan konkreettistakin apua. Kiitos, että sä vaikutat meidän sydämessä. Haluaa auttaa, haluaa lähestyä ihmisiä ja nähdä ihmisten tarpeen, mitä kenelläkin on. Herra, kiitos, että sinä täytät meidän tarpeemme. Ja, ja me saadaan, kun meidän maljamme on ylitsevuotoa, me saadaan myöskin, myöskin muita siunata. Ja sinulta riittää meille aina, Herra antaa. Niin monenlaista, paljon, paljon varmasti sellaista, mitä me ei edes tiedetäkään vielä. Ja silloin tämmöisissä tilanteissa, jossa me ojennetaan kätemme toisen puoleen ja ja halutaan auttaa, niin voi tulla esiin meissä semmoista, mistä me ei todellakaan olla tietoisiakaan. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Pyhä Henki, että sä oot meissä jokaisessa ja vaikutat meissä sitä hyvyyttä, josta sun sanasi siis sanoo, että Jumalan hyvyys vetää ihmisiä puoleensa. Että meissä tulisi se Jumalan hyvyys näkyviin ja että me voitaisiin sillä tavalla, Herra, palvella lähimmäisiämme ja, ja todellakin osoittaa todeksi se, minkälainen sinä olet, sinun sydämesi ja sinun rakkautesi. Aamen. Aamen. Nyt olisi tämmöinen kotitehtävä sitten tällä viikolle. Ja, ja katsotaan, mitä Herra ens, ensi maanantaina antaa. Jos hän suoni, niin ollaan silloin jälleen koolla. Oikein hyvää päivää sulle ja siunausta viikkoon. Hei hei.